Varoitus! Video sisältää spoilereita, rumia sanoja ja lost mediaa. Vittua nyt taas. No hei sinä siellä, joka päädyt tätä videota katsomaan. Otetaan semmoinen lyhyt aikamatka noin 10, ehkä vähän useammankin vuoden taakse. Hei äiti! Mitäs pikkulusienilla mielessä? Mitä tarkoittaa huora? Mistäs oot noin ruman sanan oppinut? Semmosesta yhdestä videosta kuulin. OMG, ehkä sun ikästen ei pitäis kattoo semmosia videoita. Ai mitä? Siis oli semmonen akuankka-video. Jumalauta poika, nyt tulee vittaa, meillä ei mitään Rule 34 katsella. Vuosikymmenen alkutaipaleella, kun muut katto Ronibackia, niin mä katsoin Monster Schoolia, Sinä Tuuba Paskaa ja Akkusetä-videoita. Ja mitä nää nyt sitten ikinä olikaan. Eli kenenkään ei pitäisi olettaa, että mä käyttäytyisin niin kuin aikuinen mies, vaikka henkkarissa niin lukisikin. Jotain ihme kautta mä kuitenkin palasin näihin videoihin, ja kommenttikentästä näkyy, että nämä Silliksen Akkuseta-videot oli kuitenkin rakastettuja. Niillä oli selkeästi iso yleisö ja paljon vientiä. Ja nyt onkin sitten aika laittaa ne parhausjärjestykseen. Arvosteluun tosiaan vaikuttaa 3 asiaa. Artstyle, juoni ja huumori. Mutta en mä nyt mitään matikkaa lasken näillä pisteillä, vaan ihan mun tuntumalta pistetään listalle. Ja hypätään vaan sitten suoraan listaan, en tosiaan omista mitään näitä videoita. Kaikki nyt tietää sen varmaan jo. Se pitää aina sanoa edikseen jostain syystä. Very scary. Miten tämmönen HP Lovecraft-leffa sopii noitten muiden Akkuseta-videoiden keskuuteen? No, ihan hyvin. Mutta tää on niistä kyllä silti vähiten mielenkiintoinen. Siinä missä muut Akkuseta-videot on semmoiset, että ne voi katsoa miljoona kertaa uudestaan ja ne on aina yhtä hauskoja. Tämän videon kaikki evoluutiopisteet on selkeästi pistetty ensikatsojalle. Ja joo, onhan tässä nyt tunnelmaa, mutta mun mielestä tää ei ole kauhean hauska. Tää juoni on tosi pieni. Ja se kuuluu tähän joo, mutta ei se noita muita vasten pärjää. Come on. Mutta kyllä tälle joku Guinnessin palkinto pitäisi antaa, kun tää on ehkä ainoa video ikinä, missä on ollut clickbait-otsikko, ja mä oon ollut silleen, okei, tää oli ihan hauska juttu, eikä mikään täys kusetus. No tässä on huumoria ja hyvää viestiä laitettu yhteen tiiviiseen viihdepakettiin. Vaikka tämä video onkin paljon lyhyempi kuin YouTuben mainokset, on tää kuitenkin täydellinen vastaus taiteilijalta loputtomiin röppööviin pyyntöihin tehdä lisää akuankka-videoita. Ja mä ainakin itse ihan tyytyväinen, että silloin kun nämä Akkuseta-videot sai vähän tuulta siipiensä alle, niin näitä ei sitten kuitenkaan ihan kuiviin lypsetty. Mut kiitollisuus pelkästään tämän videon sanomasta ihan kauhean pitkälle sitä vie. Mitä tässä oikein tapahtuu? En minä vittu vaan tiedä. Robotarin uusi bisnes kärsii ehdottomasti huonosta juonesta. Se juoni on tosi semmonen, ja sitten kävi näin, ja sitten kävi näin, ja sitten kävi näin tyyppinen juoni. Totta kai nämä kaikki Akkuseta-videot on vähän randomia, mutta jotenkin tää tuntuu kaikista vaikeimmalta pysyä perässä, mitä tässä nyt niinku tapahtuu. Ja jotenkin myöskään nämä vitsit ja tahallaan huonosti kirjoitetut sanat ei toimi ainakaan mun mielestä ihan niin hyvin tässä kuin suurimmassa osassa muista näitä videoita. Pakko arvostaa kuitenkin tätä artstylia ja noita käsin piirrettyjä paperiukkoja. Luo semmoista kivaa persoonallisuutta muuten vähän mitään sanomattomaan tarinaan. Mulla ei nyt kauheasti ole just sanottavaa tästä, kun se oli ainoastaan toi artstyle, mikä oli semmoista plussaa tässä. Hanun sydänhuolet on ehdottomasti batshit insane, ja mä tykkään sitä kovasti, mutta samaan aikaan mietin, että mitä vittua me katsottiin pieninä lapsina. Ja tässä videossa on semmosia teemoja, jotka ihan oikeasti yllättää, että jotkut kukkahattutädit on vielä saanut tätä alas YouTubesta. Mutta sen lisäksi, että tää on räävitön ja hauska, niin tässä on myös hyvä tarinan opetus. Mitä serkumpista herkumpi. Ja vaikka tämän videon nämä mallit ja muut artstylit ei ole ihan niin kauniita silmälle, niin silti niiden niinku naurettavuus ja ihan omituisuus yleensäkin, niin vaan lisää tämän videon huumoriin. En tiedä, jos joisin alkoholia, niin taisi varmaan hauska katsoa kännissä joskus kaverien kanssa. Minulla on niin hyvä mielihuvitus, että minä semmoista tarvitte. We got a spy! Surprise!
Okei, moikka. Kiitos reuppien, pääsimme vielä näkemään tätäkin taideteosta uudestaan. Tässä oli aika selkeä juoni. On ongelma, lähdetään ratkaisemaan sitä, sitten tulee yllättävää höpläpöplä sekoitusta ja sitten päädytään jonkinmoiseen ratkaisuun. Ja tässä on kyllä ekaksi jaksoksi jotenkin tosi hyvin panostettu näihin hahmojen malleihin tai ulkonäköihin. Huumoria löytyy ja vaikka muutamia kyseenalaisia kohtauksia onkin, niin ei tällaisia videoita silti minun mielestä koskaan pitäisi poistaa mistään yleisestä mediasta. Meidän ei kuulu hävittää historiasta oman aikansa tuotteita, vaikka nykypäivän valossa ne olisikin ongelmallisia. Mutta ehkä toisaalta sille teki fiksumman vedon. Muuten hänkin olisi varmaan jossain iltapäivälehden lööppiuutisessa pyytämässä anteeksi koko Suomen ja maailman kansalta. Jälleen kerran hyvin eri artstyle kuin näissä missään aiemmissa, mutta kyllä käsinukke toimii tässä videossa ainakin ihan hyvin. Jotenkin, vaikka tässä on 2 juonta, niin jotenkin molemmat tuntuu enemmän semmoiselta fillerijaksolta, jos tiedätte. Mutta ne on niin hauskoja, varsinkin tuo jälkimmäinen, että annettakoon anteeksi. Selkeästi tässä jaksossa on jo haviteltu paljon korkeamman budjetin lyhytelokuvaa, koska toi kakku on aika kallista. What the hell? Olen kateellinen. Olet päässyt näkemään 40 vuotta kehitystä. Vähän yllätti, että tää silmälle kaikkein vähiten miellyttävä pääsi kuitenkin top 3 ihan vaan sen huumorin ja juonen takia. Mut joskus näinkin. Tässä on hyvä johdonmukainen juoni, mitä me seurataan, ja tässä on todella monta tämmöistä niin sanotusti Guotable-kohtaa, mitä edelleen tulee välillä heitetty ilmoille. Tämä on tää sen verran legendaarinen, että voidaan kuitenkin sitten setämiesporukalla 40-vuotiaana nauraa täällä jossain baarissa. Ei se strippi. Pahuusvahaan sattuu. Taidaan mennä tästä paskaliin. Tämä on kyllä klassikoiden klassikko ja varmaan kaikista ikonisin Akusetä tämä video. Muistan, kun oli joskus armeijassa niin tylsä, että lueteltiin tämä sketsi ihan ulkomuistista. Ja onhan tässä nyt paljon legendaarisia lentäviä lausahduksia, mutta jotenkin nämä pöhköt 3D-mallit on silti tosi mukavan näköisiä. Kuitenkin nostalgiasta huolimatta yksi video oli vielä tätäkin parempi. Ja voittajaksi päätyi vähän uudempi. Hyvä huumoria, mukaansa tempaava ja samaistuttava juoni, ja tää artstyle on tosi mielenkiintoinen. Se muistuttaa mua jostain indie-pelistä, minkä nimeä en nyt muista. Kerrassaan loistava kokonaisuus. Ei täydellinen, mutta loistava. Mitä hiivattia? Tuomioistuin on sanonut viimeisen sanansa ja se pitää ottaa kuin gospel. Eri mielipiteet ovat ehdottomasti kiellettyjä. Paitsi kommenttikentässä voitte laittaa omanne. Aivan sama. Kuitenkin, seuraava video voi kestää vähän aikaa, koska joku saattoi ehkä noista postauksista huomata, että seuraavaksi tulee ränkätään kaikki live action ristireppääjä-elokuvat ja ne täytyy luonnollisesti katsoa. Niistä 4 tai 5 tai kuinka monta sitten olikaan, en ole vielä entuudestaan nähnyt, joten pitää sitten syvällisesti analysoida ne erittäin tarkasti. Mutta kiitos ajasta, joka tuulasit tähän videoon ja odotellaan seuraavaa.